Vähän paineita.
silloin kun kaikki ei mene putkeen, mikä tälle. Tää ei mene ovi kiinni. Kaiken kukkuraks. Tuo yksi kakku hajos, siitä tippuu osa tonne väliin. Jopa saa isännän kiroamaan. Sinne tuli hakettaja. Ja nyt tuli sitten auto kontin kanssa. Tai miksikä sit nyt sit sanotaan. Joko ootte ulkoillut tarpeeksi? Joko tullaan navettaan joko? Noksu on ainakin ihan palvinaa navettaan tullut. Pitää vähän parsia siivota siellä, se on helpompaa kuin niitä lehmiä ei ole. Thank you.
Ulkoiltu on ulkoiltu. Kello on niin paljon, että täytyy käydä syömässä ja sen jälkeen hommat jatkuu täällä navetan. Joo, nyt on käyty syömässä ja lehmillekin on tasannut noi rehut. Kaikilla on taas siinä evästä nenän alla. Kottikarrit on tuotu talikkoon. Katsotaan sitä ennen nyt tätä foksia. Miltäs nää foksin jalat täällä nyt näyttää? No niin, joo. Näyttää aika hyvältä vai mitä? Tänään ollaan maanantaissa siis. 2 päivää sitten, eli lauantaina on otettu ne lastat pois. Ja nyt noin hyvänä on. Ihan jo pysyy suorana, ei enää lipsu muljahtele. Mun pitäisi tyhjentää nämä karsinat. Tän kuvasta näkyy, niin alkaa kärpäsiä tulemaan. Elikkä tuollahan ne pesii tuolla vassujen karsinassa, kun näillä on nämä olkipedit. Ei siinä. Siinä ei auta nyt muuta kuin ottaa vaan talikko kauniiseen käteen ja alkaa talikoimaan kottikärryyn sitä. Tuolta noi likaset oljet. Tuosta oli joku kysy, että miten kärpäsiä on. Jossainhan niiden kärpästenkin täytyy asua ja tällainen avettahan on varsin mukava paikka niiden mielestä. Täältä aina löytyy jostain joku hyvä pesäpaikka. Että ihan nolliin niiden kanssa ei pääse edes talvella. Aina joku jää henkiin. Ja siinä vaiheessa viimeistään pitää alkaa sitten karsinoiden tyhjennyksiä, kun niitä alkaa sieltä kömpimään tollain määrä. Ja kun oli noi pakkaset, niin sen takia tää homma nyt on venynyt. Että nyt vasta kun lauhtu, niin tätä hommaa pääsee tekemään. Ei oikein kärsinyt tuon pakkases. Pitää ovia auki, eikä mielellään itsekään siellä huhkia mitään. Siinä on prinsessa. Prinsessa on täällä karsinassa asustaa. Joo. Sillä on vähän niin jäykät noi etujalat, niin se tarvitsee saada pitää vapaana ja muuta paikkaa kun nyt ei keksitty, niin se on nyt täällä karsinassa muun ajan, paitsi sitten lypsyajaksi. Se otetaan tähän ensimmäiseen parteen. Se on oppinut tosi hyvin kulkemaan. Niin tuota se pärjää nyt, kun se saa olla vapaana. Höpinät sikseen. Nyt aletaan ekana siirtää vähän vasuja, että sitten pääsee talikoimaan. Mitäs herää? Kaverit.
tuut muuttaa. Ajailla kuormilla, ei ajella. Hommat ei loppunut vielä tähän. Tuo talisman pitäisi ihan muutaman päivän päästä poikia. Tarvitsisi saada karsina. Mutta kun meillähän on edelleen tämä rokki täällä poikimakarsinassa, peike sitten tuossa omassa karsinassaan ja Helka pötköttelee sitten tuolla. Niin jotain tarttisi tehdä, että saatais toi poikimakarsina nyt vapaaksi. Kun tuo valvontakamera on tossa. Eli kuvaa tätä karsinaa. Se on silloin helpoin, että tätä pidetään poikimakarsinana ja sitten näitä täällä jonnekin siirrellään. Onhan täällä näitä tyhjiä paikkoja, että ei, sen puolesta ei ole ongelma.
tossa tosiaan, niin tohon ekaa paikkaa toi prinsessa tulee tuot Karsinasta aina lypsylle. Ja tossa nyt ei sit sen takia pidetä, kun tuo valo on tosta pimeänä. Se on vaina. Niin tuota. Nyt kun se Helka on jo niin paljon hyvin kuntoutunut, niin eiköhän me tuoda Helka tänne omalle paikalleen. Ja tuo Rokki nyt siirrettäisiin sitten tonne Karsinaan, missä Helka nyt on. Se, että minkä takia Rokki on vielä Karsinassa, niin on se, että kun se on kuitenkin iso lehmä. Tossahan sen paikka oli täällä. Mutta kun toi Pimpulakin on tossa kohtapuoliin helmikuussa poikimassa, niin siinä on aika ahdasta ja toi Poveri on iso lehmä. Niin se olisi sen takia hyvä, kun toi Rokki voisi olla sitten vähän väljemmin, kun nyt se kerta sen yhden vetimensä oli telonnut. Ettei nyt sitten kävisi vaan lisää mitään haavereita. Ja en tiedä sitten johtuuko siitä, kun se sen vedin nyt sitten vaurioitu, niin sen lypsy on vähän sellaista herkkää, sanoisin. Elikkä sen kanssa niin kuin tarvitsee olla varovainen, kun sitä lypsää. Että se hyvin hätää sitten nostaa tallukkaansa, jos nyt niin kuin vähäkkää niin kuin lähelle sattuu vahingossa osumaan sitä vauriutunutta tissiä. Niin sit se lypsykin olisi helpompi, kun se olisi sitä tilaa. Joten eiköhän me sitten tehdä sillä lailla, kun nyt en oikein mitään muutakaan tässä keksi. Kun Helka on jo niin paljon hyvässä kunnossa, niin Helka saa mennä sinne omalle paikalle. No Helka, hei! Mikäs on homman nimi? Kun sulla on vielä eväät syömättä. No täällä vaan märehditään. Joku tosta Helkasta kysyy, että kun se laihtunut, no ei oo, että kyllä se nyt on syönyt niin paljon hyvin, että ei ole päässyt laihtumaan. Ja tosiaan koko ajan nyt taas paranee se ruokahalu. Mä oon pystynyt jo lisäämään 75% menee jo väkirehuja siitä maksimiannoksesta. Ja kun me pystytään lisäämään tai se syönti paranee, niin kyllä siitä alkaa maitoakin tulemaan sitten jo ihan ok. Mut Helka, hei! Heräilisitkös? Katoppa, kun pitäis syödä nuo eväät ja sitten pääset sinne omalle paikallesi. Joko? Joo, kömmihä! Syömään! Ihan hyvässä kunnossa on Helka. Ei oo päässyt laihtumaan. Pistelehän siitä ne eväät, niin katoppa sitten päästään sua siirtämään. Ei jää syömättä.
takaa, kun helka syö, niin täytetään nämä turvekärryt. Alkaa. Menehän. Mene. Menehän vaan. Noni. Minähän nyt en enää tästä nyt halua mennä. Minä nyt päätin, että minähän en halua. Suunnitelma muuttu. Rokki saa nyt olla toistaiseksi vielä tässä karsinassa. Talisman siirtyy tonne, missä helka oli. Kerron teille syyn, että miksi. Meidän lypsykisko loppuu toho. Eli kun on helkaa mennyt lypsämään, niin se lypsin tarvitsee sitten kantaa tonne. Laittaa roikkumaan maitoputkesta tai tuosta ilmaputkesta. Ei ole mitään hirveän mukavaa. Niin, nyt kun tuo talisman ei ihan vielä näytä, että se olisi just heti poikimassa. Niin tuota. Siirretään se vasta sit, kun se näyttää, että se niin kuin olisi. Nyt on Rokin kanssa päikseen. Ja
Siinähän olisi tarkoitus, että se siitä ajamalla tulisi. Katsotaan kuinka meille käy, että mihin se lähtee seikkoille. Menehän. Tulla pöydälle, menet siitä niin. Mene siitä vaan, mene. Tiivastakaan ei tarvitse välittää. Mene vaan, mene. Elä lähde mihinkään. Siitä vaan. Juh. Pelkkää diivaa, niin se ei sen takia se pieni. Elä tuu tänne. Elä tuu tänne. Mene siitä vaan. Juh. Kyllä sä uskallat. Kyllä sä uskallat kyllä. Ei se sulle tee mitään. Tussa tähän. No niin, mene vaan. Ei uskalla mennä. Pelkää. Pelkää. Mennä. Nyt voi jo mennä. Suora reitti sinne. No niin. No nyt. No nyt se saa siellä. Harjoitella olemaan vapaana ja tosiaan sitten kun näyttää, että se alkaa poikimaan, niin otetaan se sitten tähän. Tähän varsinaiseen poikimakarsina. Tarvitsee robotille vielä muuttaa niiden paikat. Kyllähän nämä nyt sitten ollut nämä hommat tässä ja seuraavaksi sitten päästään taas näihin iltanavetointihommeihin, että vaihdetaan säilörehut ja laitetaan lantakoneet päälle ja uudet rehut ja lypsetään ja juotetaan vasut ja laitetaan lypsyn jälkeen putkistopesuun ja kuivitetaan parret ja semmoista. Normisettiä toivon mukaan nyt sitten tää loppuilta ja iltatarkilla sitten taas vielä kertaalleen tänne navetalle katsoa, että kaikilla on ruokaa tarpeeksi ja puhtaat makuupaikat.